kun se on tehty hiilidioksidisavuttimessa, se on EU-tena kerrasta tyhjäksi. Vaan sä voit käyttää niin jossain autokorjaamossa tallisena 4 kertaa. Mitäskin? Hei, kiitos ja viikonloppua! No jossain kohtaa poikkeaa, että onko hommat jo? Voi tarkastaa. Joo. Kyllä pitää leimolle poikkeaa. Pitää autotalliin ennen meillä toinen. Joo, meillä on se järkevää ilta. Pitää tulla poikkeaa, niin täällä kohdalla. Tää on siinä kätevä harjoitushommana, että tässä pystyy itse tuottaa pullon vieressä. Tää on helppo kontrolloida sillain, jos jotain sattuu, niin sä pystyt vääntämään ton. Ja se riitti vielä. Ai sitä yksi vielä tuli. Haluatte koittaa tuota nestepulloa? Vuoden päällä tuli VP:ssä ollut. Katsokaa vaan. Se on vähän enemmän semmonen jauhesammutin tyyppinen se purnukka. Onko noin vähän paine? Paines kerran. Ohjaa tuonne sivuun. Seuraava. Ei jäänyt heitä. Mikä se syyminen on vaan? Haluatko sä vielä koittaa? Anna nyt mulla seuraava. Älä mennä vessankökeen maahan vaan. Ai kello. Ja kun ne pitkän aikaa seisoo siinä, niin oven pielessä. No hyvä tulee, jos on 100 vielä yöllä, kun lattia tai piha pestyä hyvin. Tuossa on asfalttipiha. Ja tuo on vaan vettä ja... Ja vettä ja sit siellä on... tuossa on kyllä 10 litran pullo. Niin siellä on suurin piirtein desin verran painia. No. Eli se on niinku ihan pesuaine. On näin. Se poistaa se vesi.